Oppitunti 1. Suklaakakku. Tein suklaakakun, jossa oli kerroksia karamellia ja vaniljavoikermakuorrutetta. Kuulostaa aivan ihastuttavalta. Miten onnistuit siihen? Se vaati jonkin verran vaivaa, mutta tulokset olivat sen arvoisia. Olen varma, että se näyttää niin hyvältä kuin miltä se kuulostaa. Se todella tekee. En malta odottaa, että pääsen jakamaan sen kaikkien kanssa. Onko sinulla suosikkiosaa kakusta? Karamellikerrokset ovat suosikkini, ne lisäävät upeaa makua. Haluaisin kokeilla sitä. Säästä minulle siivu, ole kiltti. Minä teen. Juhlitaan pian kakulla. Oppitunti 2. Liitutaulun ärsytykset. Välillä Liitu vinkuu, kun hän kirjoittaa taululle. Tuo ääni voi olla melko ärsyttävää. Olen täysin samaa mieltä. Peitämme usein korvat. On hauskaa, kuinka tietyt äänet voivat häiritä. Kyllä! Oletko koskaan nähnyt opettajan huomaavan? Luulen, että hänellä on, mutta hän jatkaa kirjoittamista. Ehkä hän on jo tottunut siihen. On varmasti vaikea välttää sitä melua luokkahuoneessa. Todellakin. Ehkä heidän pitäisi harkita merkkien käyttöä sen sijaan. Oppitunti 3. Uratavoitteet. Hei, olen miettinyt paljon uratavoitteitamme. Oletko ajatellut omaasi? Joo, harkitsen uraa tekniikan parissa. Se on jännittävä kenttä. Mikä sai sinut päättämään? Rakastan sitä, miten teknologia vaikuttaa elämäämme. Se varmasti tekee. Tarkasteletko erityisiä ohjelmia? Kyllä, tutkin useita yliopistoja tietojen käsittelytieteen alalla. Kuulostaa vankalta suunnitelmalta. Toivotan teille kaikkea hyvää. Kiitos. Arvostan tukeasi. Oppitunti 4. Soittimen oppiminen. Kyllä, soitan kitaraa. Se on ollut harrastukseni vuosia. Se on fantastista. Olen aina halunnut oppia kitaraa. Se on niin monipuolinen instrumentti. Olen samaa mieltä. Mikä inspiroi sinua aloittamaan pelaamisen? Halusin vain ilmaista itseäni musiikin kautta. Musiikki on ihana ilmaisumuoto. Soitatko mitään instrumentteja? Opettelen pianoa, mutta haluaisin kokeilla myös kitaraa. Ehkä meillä on joku päivä jam-sessio. Oppitunti 5. Pysyminen motivoituneena. Voi olla vaikea pysyä motivoituneena, varsinkin kiireisinä aikoina. Olen samaa mieltä. Onko neuvoja, kuinka pitää henkemme korkealla? Pienten, saavutettavissa olevien tavoitteiden asettaminen on erinomainen strategia. Kuulostaa hyödylliseltä. Pienten voittojen juhliminen kannustaa meitä. Kyllä, on tärkeää tunnistaa edistymisemme, olipa se kuinka pieni tahansa. Minun pitäisi alkaa kirjata saavutukseni päiväkirjaan. Se olisi hyödyllistä. Pohdinta voi lisätä motivaatiota. Kiitos vinkkeistä, kokeilen niitä ehdottomasti. Yhdessä voimme pitää toisemme vastuullisina. Oppitunti 6. Kiitospäivän heijastukset. Tuomme sekoituksemme kiitospäivän suruja ja toiveita. Mielestäni se on kaunis tapa arvostaa molempia. Todellakin. Meidän on muistettava olla kiitollisia siitä, mitä Rukoilen meillä Jumalaa on. antamaan meille rauhaa ja ymmärrystä tulevaisuutta varten. Nimenomaan. On tärkeää omaksua myös toivo.
Johtakoon pohdintamme meidät positiivisiin toimiin. Toivon, että voimme edistää ystävällisyyttä ja rakkautta tällä kaudella. Kippi sille! Levittäkäämme iloa yhteisöissämme. Yhdessä voimme tehdä muutoksen. Oppitunti 7. Pesulapalvelut. Rakennukseni kellarissa on pesutupa. Se on kätevää. Mitä laitteita heillä on? Asukkaiden käytettävissä on pesukone ja kuivausrumpu. Täydellinen! Pesu kotona tekee elämästä niin paljon helpompaa. Todellakin! Nautin siitä, että voin pestä pyykkiä aina kun tarvitsen. Oletko kohdannut ongelmia siellä? Ei ollenkaan. Kaikki on toiminut sujuvasti. Mukava kuulla. En malta odottaa, että pääsen käyttämään näitä tiloja. Suunnittelemme pyykkipäivä yhdessä pian. Oppitunti 8. Historiallinen merkitys. Tällä alueella oli tärkeä rooli sekä Yhdysvaltain vallankumouksellisessa sodassa että vuoden 1812 sodassa. Se on kiehtovaa. Haluaisin oppia lisää siitä. Täällä oleva historia on rikas tarinoilla rohkeudesta ja joustavuudesta. Kyllä, jokaisella maamerkillä on tarina kerrottavana. Oletko käynyt historiallisissa kohteissa, jotka liittyvät näihin tapahtumiin? En ole vielä, mutta haluan mennä. Meidän pitäisi suunnitella historiallinen kiertue yhdessä. Kuulostaa fantastiselta. Keräämme ensin lisätietoja. Olen innoissani voidessani sukeltaa historiaamme. Oppitunti 9. Vaatteiden ostaminen. Se on hieno idea. Aloitetaan tämän osion selaaminen. Olen täysin samaa mieltä. Entä tämä punainen mekko? Pidätkö siitä? Kyllä. Väri on upea. Se näyttäisi hämmästyttävältä sinusta. Kiitos. Uskon, että se antaa lausunnon tilaisuudessa. Otanko sen kokeiltavaksi? Kyllä, ole kiltti. Haluaisin nähdä, miten se sopii. Olen varma, että se näyttää upealta. Tutkitaan lisää vaihtoehtoja myös tässä osiossa. Ehdottomasti. Täydellisen asun löytäminen on aina hauskaa. Oppitunti 10. Suosikkiklassikot. Rakastan klassikoita, kuten Ylpeys ja ennakkoluulo ja To Kill a Mockingbird. Ne ovat uskomattomia valintoja. Mistä nautit niistä eniten? Hahmojen syvyys ja heidän kamppailunsa ovat kiehtovia. Ehdottomasti. Ne käsittelevät ajattomia teemoja. Arvostan myös näiden kirjoittajien kirjoitustyylejä. Kyllä. Klassisella kirjallisuudella on ainutlaatuinen viehätys ja kauneus. Mitä muita klassikoita meidän mielestäsi pitäisi lukea yhdessä? Ehkä 1984 tai Brave New World. Hienoja ehdotuksia. Lisätään ne lukulistallemme. Oppitunti 11. Budjettihuolet. Budjettisi tälle projektille on hieman suurempi kuin odotin. Kyllä, minäkin huomasin sen. Onko halvempia vaihtoehtoja? Uskon, että voimme löytää vaihtoehtoja, jotka sopivat paremmin budjettiimme. Se olisi viisasta. Kulujen hallinta on välttämätöntä. Alennusten ja myynnin etsiminen voi tuottaa hyviä tuloksia. Erinomainen idea. Löydän usein hyviä tarjouksia, kun katson tarkkaan. Entä tarkistaminen myös verkossa? Kyllä.
Haun laajentaminen auttaa meitä löytämään parhaan vaihtoehdon. Yhdessä voimme pitää kustannukset alhaisina. Oppitunti 12. Vierailu Romaniassa. Sinun pitäisi käydä Branin linnassa Romaniassa. Olen kuullut siitä. Se liittyy tunnetusti Draculaan. Kyllä! Sen ympärillä oleva historia ja legendat ovat kiehtovia. Se on minun nähtävyyslistallani. Linnan arkkitehtuuri näyttää upealta valokuvissa. En malta odottaa, että pääsen tutustumaan sen aavemaisiin saleihin. Se olisi ikimuistoinen kokemus sinulle. Olen innoissani voidessani omaksua Romanian viehätysvoiman. Suunnitellaan matka yhdessä jonain päivänä. Oppitunti 13. Urheilun ilo. Arvostan urheilun leikkisää puolta, kuten maratonjuoksua. Tämä saattaa tuntua oudolta, mutta olen samaa mieltä. Se edistää yhteisöä ja kannustaa kuntoiluun. Kyllä, energia näissä tapahtumissa on tarttuvaa. Mistä nautit eniten osallistumisesta? Jännitys ylittää rajojani ja saavuttaa henkilökohtaisia parhaita. Nimenomaan. Se on sekä haastavaa että innostavaa. Harjoitellaan maratonille joskus yhdessä. Mikä upea idea. Odotan sitä innolla. Oppitunti 14. Matkan suunnittelu. Pidän ajatuksesta statement-kappaleesta matkallemme. Kuulostaa ihanalta! Entä minimalistiset mallit? Minimalistinen voi olla tyylikäs ja käytännöllinen. Nimenomaan. Se mahdollistaa monipuolisuuden asuissamme. Oikein, se helpottaa myös pakkaamista. Kyllä, vähemmän esineitä tarkoittaa vähemmän stressiä matkoilla. Luodaanko luettelo olennaisista kappaleista? Se olisi viisasta. Yksinkertaistakaamme valintojamme. Yhdessä voimme varmistaa, että olemme hyvin valmistautuneita. Oppitunti 15. Aamiaisvalinnat. Minulla on yleensä kulhomuroja tai paahtoleipää maapähkinävoilla. Kuulostaa maukkaalta. Nautitko aamiaisesta? Minä tiedän. Se on päivän suosikkiateriani. Myös minun. Hyvä aamiainen asettaa päivän sävyn. Nimenomaan. Mikä on aamiaisvaihtoehtosi? Rakastan smoothieita. Ne ovat virkistäviä ja terveellisiä. Smoothiet ovat hienoja. Pitäisi yrittää tehdä niitä. Sinun pitäisi ehdottomasti. Ne voivat olla hyvin monipuolisia. En malta odottaa, että pääsen kokeilemaan uusia reseptejä. Oppitunti 16. Ostospäätökset. Hienoa! Kumpi olisi mielestäsi parempi valinta? Uskon, että sininen mekko sopii sinulle hyvin. Pidän myös tästä vaihtoehdosta. Se vastaa tyyliäni. Lisäksi se on täydellinen tilaisuuteen, johon osallistumme. Kyllä. Haluan näyttää parhaimmalta. Sinä tulet! Pitäisikö meidän kokeilla sitä ensin? Se on suunnitelma, suunnataan sovitushuoneeseen. Olen innoissani nähdessäni, miltä se näyttää sinulta. Minäkin. Varmistetaan, että näytän upealta. Oppitunti 17. Hedelmien maistelu. Aurinko paistoi, kun purin hedelmää. Mikä hedelmä se oli? Se oli kypsä persikka. Mehu oli makea ja vahva. Kuulostaa ihastuttavalta. Tuoreet hedelmät ovat parhaita. Olen täysin samaa mieltä. Mikään ei ole verrattavissa luonnolliseen makeuteen.
Söitkö sen ulkona? Kyllä. Auringon valo teki kokemuksesta vieläkin nautinnollisemman. Mikä täydellinen tapa nauttia kesäpäivästä? Etsin kypsempiä hedelmiä tällä kaudella. Oppitunti 18. Määräaikojen noudattaminen. Ehdotus on toimitettava ensi maanantaihin mennessä. Kyllä, määräajat ovat ratkaisevan tärkeitä, jotta voimme pysyä raiteillamme. Mielestäni meidän pitäisi luoda aikataulu tehtäviemme hoitamiseksi. Kuulostaa fiksulta strategialta. Se auttaa välttämään viime hetken stressiä. Hyväksytty. Suunnittelen mieluummin etukäteen kuin mahdollista. Entä jos jaamme tehtävät tehokkaammiksi? Se toimisi hyvin. Tiimityö saa unelman toimimaan. Aloitetaan ehdotustamme tänään. Oppitunti 19. Kulinaariset seikkailut. Voimme kokeilla paikallista ruokaa ja mennä snorklaukseen. Kuulostaa täydelliseltä suunnitelmalta. En malta odottaa, että pääsen maistamaan erilaisia makuja. En minäkään. Ruoka on matkustamisen kohokohta. Kuinka kauan luulet, että meidän pitäisi käyttää jokaiseen toimintaan? Ehkä muutama tunti snorklaukseen, sitten rauhallinen illallinen. Se on hieno tasapaino. Se antaa aikaa nauttia molemmista. Olen innoissani tulevasta seikkailusta. Niin, minäkin. Varmistetaan, että kaikki on suunniteltu. Oppitunti 20. Mindfulness taloudessa. Ehdottomasti. On tärkeää olla tietoinen taloudestamme. Olen täysin samaa mieltä. Budjetointi auttaa välttämään stressiä. Mitä strategioita käytät taloutenne hallintaan? Seuraan menojani huolellisesti ja pidän kiinni budjetista. Tuo on fiksua. Minun pitäisi alkaa tehdä sitä. Se on todellinen silmänavaaja, kun näet, mihin rahasi menevät. Uskon, että sen on autettava tekemään parempia valintoja. Ehdottomasti. Taloudellinen tietoisuus johtaa mielen rauhaan. Kannatamme toisiamme taloudellisten tavoitteidemme saavuttamisessa. Oppitunti 21. Pysyminen motivoituneena. Joskus voi olla vaikeaa pysyä motivoituneena. Olen samaa mieltä. Onko sinulla neuvoja siihen? Ehdotan tehtävien jakamista pienempiin, hallittavissa oleviin tavoitteisiin. Kuulostaa fiksulta. Pienten voittojen juhliminen voi pitää hengen korkealla. Nimenomaan. Edistyksen tunnustaminen tekee suuren eron. Se todella tekee. Onko sinulla henkilökohtaisia tavoitteita, joiden parissa työskentelet? Kyllä, keskityn kuntoni parantamiseen. Se on hienoa. Liikunta on välttämätöntä hyvinvoinnin kannalta. Kannustakaamme toisiamme tavoitteillamme. Oppitunti 22. Kiitollisuuden pohtiminen. Tuomme sekoituksemme kiitospäivän suruja ja toiveita. On tärkeää pohtia molempia, eikö niin? Rukoilen, että voimme levittää rauhaa ja ymmärrystä. Ehdottomasti. Kiitollisuus auttaa edistämään positiivisuutta elämässämme. Mistä olet kiitollinen tänä vuonna? Olen kiitollinen perheelleni ja ystävilleni. Ne ovat todellakin merkittäviä siunauksia. Kyllä, ja meidän pitäisi arvostaa heitä joka päivä. Kehitämme yhdessä kiitollisuuden asennetta. Oppitunti 23. Avun hakeminen. Onko jotain erityistä, jonka kanssa tarvitset apua juuri nyt?
Olisin kiitollinen avusta tulevan matkamme suunnittelussa. Tietysti. Mitä yksityiskohtia harkitset? Ajattelen reittiä ja kohteita. Kuulostaa jännittävältä. Onko sinulla mielessäsi paikkoja? Kyllä, haluan tutustua historiallisiin kohteisiin ja nauttia paikallisesta ruuasta. Ne ovat erinomaisia valintoja. Laadaanko tarkistuslista? Kyllä, se pitää meidät järjestäytyneinä. Kiitos avusta. Yhdessä voimme suunnitella unohtumattoman matkan. Oppitunti 24. Räätälöintikokemus. Työskentelin räätäliliikkeessä melkein vuoden. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Millainen kokemus oli? Se oli hyvä kokemus ja auttoi minua kehittämään taitoja. Lyön vetoa, että olet oppinut paljon muodista ja suunnittelusta. Kyllä tein. Nautin työskentelystä eri kankaiden kanssa. Haluaisin oppia myös räätälöintitaitoja. Sinun pitäisi yrittää. Se voi olla varsin palkitsevaa. Harkitsen kurssin ottamista pian. Odotan innolla luomuksiasi. Oppitunti 25. Kuljetuspalvelu. Kuljetus saapuu hotellin sisäänkäynnistä määrättyyn aikaan. Se on kätevää. Kuinka täsmällinen palvelu on? Yleensä se on melko luotettava. Olen käyttänyt sitä useita kertoja. Hyvä tietää. Se helpottaa matkustamista. Kyllä! Voimme keskittyä nauttimaan matkasta sen sijaan, että huolehdimme kuljetuksesta. Suunnitellaanko aikataulumme sen ympärille? Ehdottomasti. Koordinoimme toimintaamme sen mukaisesti. Kuulostaa hyvin järjestäytyneeltä. Arvostan huomaavaisuuttasi. Auta mielelläni varmistamaan, että kaikki sujuu sujuvasti. Oppitunti 26. Hätävalmius. Todellisen hätätilanteen sattuessa on ratkaisevan tärkeää tuntea olonsa luottavaiseksi. Olen täysin samaa mieltä. Valmistautuminen on avain mielen rauhaan. Oliko alueita, joilla tunsit epävarmuutta aiemmin? Kyllä, joskus mietin. Pystynkö reagoimaan tehokkaasti? Se on ymmärrettävää. Koulutus voi todella auttaa rakentamaan itseluottamusta. Nimenomaan. Minun pitäisi harkita ensiapukurssia. Se on fantastinen idea. Se varustaa sinut olennaisilla taidoilla. Kiitos ehdotuksesta. Tutkin paikallisia luokkia. Yhdessä voimme varmistaa, että olemme molemmat hyvin valmistautuneita. Oppitunti 27. Kylpyhuoneen etiketti. Älkäämme kiusatko kylpyhuonetta ja käyttäkäämme sitä vuorotellen. Hyvä idea. Jakaminen on avain harmoniseen elämäntilanteeseen. Olen samaa mieltä. On tärkeää kunnioittaa toistensa aikaa. Kyllä. Pieni kärsivällisyys vie pitkälle. Entä jos asetettaisiin aamuaikataulu? Se toimisi hyvin. Pieni organisaatio auttaa. Lisäksi se tekee aamuistamme sujuvammat. Täydellinen. Laadin meille alustavan aikataulun. Hienoa. Varmistetaan, että meillä molemmilla on tarpeeksi aikaa. Oppitunti 28. Toivon löytäminen. Sodan epäonnistumisessakin on toivoa. Kyllä, se on monimutkainen aihe. Mihin sinä uskot? Uskon, että tuossa suuressa taistelussa on toivon lähteitä. Ehdottomasti. Joustavuus syntyy usein vaikeuksista. Se osoittaa ihmishengen voiman. Kyllä.
Voimme oppia arvokasta oppia rauhasta. Keskitytään myötätuntoisemman maailman rakentamiseen. Yhdessä voimme edistää ymmärrystä ja sovintoa. Todellakin, toivo on voimakas motivaattori muutokseen. Oppitunti 29. Hotellivaraus. Pitäisikö minun varata hotelli etukäteen? Ehdottomasti. On aina parempi, että majoitus on turvattu. Olen samaa mieltä. Viime hetken varaukset voivat olla stressaavia. Lisäksi varhaiset varaukset voivat myös säästää rahaa. Oletko löytänyt paikkoja, joista pidät? Kyllä, olen nähnyt muutamia vaihtoehtoja, jotka näyttävät lupaavilta. Verrataan niitä ja tehdään päätös pian. Kuulostaa suunnitelmalta, tuon muistiinpanoni kokoukseemme. Täydellinen! Yhdessä löydämme parhaan istuvuuden. Oppitunti 30. Junalla matkustaminen. Junat ovat käteviä kaupunkien välillä matkustamiseen. Kyllä! Ne tarjoavat mukavan tavan tutkia. Oletko koskaan harkinnut junalipun hankkimista? Minulla on! Se voi tehdä matkustamisesta paljon edullisempaa. Nimenomaan! Lisäksi maisemat ovat upeat reittien varrella. Se on totta! Rakastan katsella maisemien muuttumista. Katsotaanpa matkamme juna-aikatauluja. Kyllä! Varhainen suunnittelu parantaa varmasti kokemustamme. En malta odottaa seikkailuamme. Oppitunti 31. Viestinnän parantaminen. On tärkeää käsitellä konflikteja huolellisesti. Kyllä, voi olla haastavaa kommunikoida rauhanomaisesti. Minulla on usein vaikeaa kuumina hetkinä. Sama täällä. Oletko kokeillut mitään tekniikoita auttaaksesi? Keskityn kuuntelemaan aktiivisesti ymmärtääkseni paremmin. Se on hieno lähestymistapa. Kuunteleminen edistää empatiaa. Uskon, että kärsivällisyydellä on myös merkittävä rooli. Ehdottomasti. Se voi auttaa vähentämään jännitystä. Yhdessä voimme parantaa viestintätaitojamme. Oppitunti 32. Apua suunnittelussa. Onko jotain erityistä, jonka kanssa tarvitset apua juuri nyt? Tarvitsisin apua tulevan kokoontumisen suunnittelussa. Ehdottomasti. Mitä yksityiskohtia harkitset? Minun on selvitettävä vieraslista ja ruokalista. Kuulostaa hyvältä alulta. Oletko päättänyt teemasta? Ajattelen rentoa potluck-tyyliä. Se kannustaisi kaikkia osallistumaan. Kyllä, ja se lisää henkilökohtaista kosketusta kokoontumiseen. Luodaan luettelo mahdollisista ruokalajeista. Oppitunti 33. Räätälöintikokemus. Työskentelin räätäliliikkeessä melkein vuoden. Kuulostaa upealta kokemukselta. Mitä opit? Se auttoi minua ymmärtämään kangastyyppejä ja sovitustekniikoita. Lyön vetoa, että olet kehittänyt siellä hienoja taitoja. Kyllä, todellakin. Nautin räätälöityjen kappaleiden luomisesta asiakkaille. Sen on täytynyt olla palkitsevaa nähdä heidän tyytyväisyytensä. Ehdottomasti. Räätälöinti on sekä taidetta että tiedettä. Haluaisin oppia siitä lisää jonain päivänä. Sinun pitäisi. Se voi olla uskomattoman tyydyttävä. Oppitunti 34. Hätävalmius. Onko jotain erityistä, jonka kanssa tarvitset apua juuri nyt? Jätä viesti koneeseen.
niin palaan asiaan. Se on hyvä tapa hallita puheluitasi. Se pitää asiat järjestyksessä. Kyllä, se vähentää stressiä, kun tiedän voivani vastata myöhemmin. Nimenomaan. Sen avulla voit keskittyä nykyiseen tehtävään. Käytätkö usein tätä menetelmää? Yritään! Viestin jättäminen on paljon tehokkaampaa. Olen täysin samaa mieltä. Se minimoi myös häiriötekijät. Yhdessä voimme toteuttaa tehokkaita viestintästrategioita. Oppitunti 35. Koordinointi ja suunnittelu. Onko jotain erityistä, jonka kanssa tarvitset apua juuri nyt? Olen miettinyt, miten kaiken koordinoidaan kokoontumistamme varten. Kuulostaa jännittävältä. Mihin tarvitset apua ensin? Minun on laadittava aikataulu kutsujen lähettämiselle. Ehkä voisimme viimeistellä vieraslistan ensin. Kyllä, siinä olisi järkeä. Se auttaa meitä määrittämään, kuinka monta kutsua lähetetään. Hienoa! Aloitetaan tämä prosessi nyt. Kiitos avusta. Arvostan sitä todella. Se on minun iloni! Yhdessä teemme tästä menestyksen.